Tervehdys! Vähän todellakin pitkistä aikaa video. Ei ole oikein ehtinyt ja sillä ei jaksanut, kun on ollut hirveästi kouluhommia ja tällaista mitään video. Vähän päivittänyt Instagramia, eli mun Instagrami on Jonna Uotinen. Ja mun Snapchatti on Jonneliini. Ja hyvin mennyt tähän mennessä. Meillä oli järkkärikoe koulussa, pääsin lävite. Harvi kun kaikki ei päässyt meidän luokalta. Huomenna lähden iskälle Mikkeliin Onnibussilla. Siellä tehdään jotakin kivaa, ei vielä tiedä oikein mitään. Lauantaina käydään turvakenkiä katsoa Juvalla. Ei varmaan mitään kummempia. Vähän kipeänä flunssassa täällä. Pitäisi jaksaa olla ja parannella itteensä. Kävin äsken käräjiä katsomassa, mutta nekin kesti niin vähän aikaa, kun niillä kaikilla ei ollut asiaajajia ja hommat kunnossa, niin ne vasta sitten tulee myöhemmin ja näin yömässä. Moi moi!